Morjesta ja tervetuloa takaisin tahkuumisten pariin Dextan kanssa. Ja jälleen kerran olemme taistelleet tiemme edelliseltä nauhoituskerralta tänne, jolloin joudumme vetämään juttuja uusiksi. Nyt tällä kertaa opimme virheestämme ja käydään joka tehtävän jälkeen tallentamassa. Siihen saattaa mennä ylimääräistä aikaa, mutta ei se haittaa. Get over here and explain yourself. Shh. Stop acting like a child. Shh. Don't you shush me. Keep your voice down. No. You can barely tie your own shoelaces. You telling me how to behave? Will you shut up, you stupid gorilla? The place is bugged. The DA is on to us. Happy now. Where you going, man? We're gonna have bugs in all our places. And by the time you find them all, we'll be halfway through a long jail term. What am I supposed to do? These bugs transmit long range, so knock out all the police antenna. The DEA won't even get a signal from these things. No, taas ollaan seinän sisällä. Evidence. Mitä? Koto ammunition. Oh, Harri Appia, missä se auto on? Herranjumala. Pitää käydä tuomassa kuuntelulaitteet ilmeisesti. Huumevirasto meidän kannoilla. Mitä vittua me täältä nyt sitä paitsi haetaan? Aha. Nois. Sinko. Okei, eli sillä mennään. Tuho antenni, nyt taas audiot hetkes pois. Tällä hetkellä ei varmastikaan minkään muista uutisäätystä tule. Joten ei kuunnella musiikki, ettei tule huomautuksia YouTubessa. Herranjumala, aika rajallinen tehtävä, no niin. Olisikohan hermopaine jo liikaa? Sanottiin yhdessä urheilupelissäkin. Onko se joku Ateena? Ateena kesäurheilupeli. Mistäs mä nyt? Ei kun niin joo. Tarvii kipittää tonne. Vaihdas nyt aset. Siellä on varmaan poliisia odottelemassa. Ainakaan vielä. Saanko mä tähdyttyä? Saan. Kaboo! Mental note! Shoot more fools! Missä se siinä kohtossa? Noni, otetaan kopteri. Kopteri alle, niin homma voi hoitua nopeammin. Mä ajattelin, että olisiko äänet mukaan, niin ettei kuule kopterin ääni. Pieni pelko persissä koko ajan, että peli kaatuu. Tää urakka saadaan tehtyä, niin olen hyvin tyytyväinen. Päästään ehkä pelaamaan pelejä, mitkä ei kaadu enää. Se voi olla, että meillä kyllä meni sen verran aikaa nyt tuossa säätämisessä. Mulla on kuitenkin puolessa välissä joku mittaria. Mutta mahtaakohan tää nyt onnistuu. Muistaakseni mulla kiirettä piti sillä ekalla pelikerrallakin, niin tän homman kai. Okei, onko se molemmat tässä vai oliko vielä downtownissa tyyli yksi, mikä piti käydä hoitaas? Laita sinne kuvakulma. Äläkä rysähdä mun päälle nyt sieltä. No, on downtownissa vielä. Kuinka monta panosta meillä jäi siihen? Mitä se... Meneekö se kopteri tuolla, jos se tulee ja ne lähti vaan menee? Ha? Ei niin, nyt mä muistan joo.
palaa mieleen. Se ei ollut tää downtown-juttu ollenkaan helppo. Onneksi meillä nyt armorit sentään lähes täysessä kanssa. Tai sitten tässä oli joku kikka, millä tää oli tosi helppo. Ainoa, kun mä en todellakaan muista sitä. Jos me vaan jäätiin tarpeeksi kauas, niin me saatiin sieltä ehkä ammuttua. Tuo näyttäisi olevan pari antennia. Olisikohan ollut tähän katolle ja... Saadaanko me tästä tykitettyä mitä? Osu. Ja sitten... Mikä se on toi? Vasta sinäkin vittu. Ainoa vaan tässä on nyt se puoli sitten, että meillä on ihan helvetisti poliiseja perässä. Jos mennään meidän kämpille, ja vaihdetaan vaatteet. Onnistuisiko silleen? Mä menen itse asiassa vähän tuonne veden puolelle. Niin saa suoraan tykitettyä muun tuolta maan pinnalta. Siis kuulostaa nyt taas kauhean helpolta, että me vaan mentäis sinne meidän kämpille ja vaihdetaan ne vaatteet. Ihan niin kuin mä en olisi kokeillut muka sitä. Silloin ekallakin kertaa. Mahtaakohan toimia? No, sieltä tulee veneet ja kaikki. Oh, ne meinaa tykittää mua tänne ylöspäin. En mä turvassa oikein missään. Missä kohtaa se nyt oli? Eikö mä pääse siihen asuntoon? Oi vittu. Täällä on hirveä määrä näitä. Flamingo! Noni, kuteet vaihtoo. Eikö nyt tällä ole? Ei, nyt track suitti. Okei, ei toimi. Huijataan sitä peliä. Oi vittu. No, on mä todennäköisesti tätä hommaa kokeillut. Oi vittu, vähän nyt pelottaa. Eikä noi tähdet mihkään kato, kun ne tietää, että mä oon täällä. Nyt tarvis jonkun muun auton tästä. Mutta täällä on pelkkiä poliisiautoja todennäköisesti koko mesta täynnä. Jos mä menen tohon automaalla mun lähelle. Toivon, että sieltä tulisi joku siviiliauto. Ei kyllä nyt, ei hyvältä näytä. Täällä on pelkkää saatanan poliisiautoa joka puolella. Tossa olisi kyllä... Noni, annapa tänne. Noni, kaasu. Et testä minua. Onneksi ei häirintynyt siitä, että tuo oli joku. No vittu, nehän suuttu, kun mä törmäsin siihen. Renny, darling, I have a lucrative contact for you. Hugs X. Katsotaan tuo tuohon. Saa asetkin piiloon. Tää immersio yllä. Noniin. Eihän tässä mitään hätää. Saadaan tosta tommonen nopea autokin vielä. Mikäs tää on, kun FBI... No, FBI Washingtoni. No, me ollaan nyt tässä sen verran lähellä save-paikkaa, että me käydään nyt tekemään tää ihan tälläin. Oho. Tälläin näin tää tallennus, mutta... Mulla tuolla
chatissa kirjoitettiin, että mun kannattaisi käyttää tätä emulaattoria omaa tallennussydeemiä, jolloin mun ei tarvitsisi aina ajella näihin paikkoihin, missä pääsee tallentaa. Mutta mä en nyt tiedä, miten vielä se toimii. Jossain vaiheessa me varmasti se testataan, koska se helpottaa kyllä tätä hommaa huomattavasti. Nyt oltiin ihan tuossa vieressä, eikä käytetä aikaa nyt siihen vielä. Koska sitten se taas tarkoittaa sitä, että kun mä käyn katsomassa, että miten se toimii, niin se tarkoittaa sitä, että mä joudun leikkaamaan videota, joka ei kuulosta yhtään houkuttelevalta ajatukselta. Ei sitten yhtään. Koska en mä semmoista pätkää jätä tänne videolle tietenkään katseltavaksi. Kuka nyt sellaista haluaa tulitella? Pitäis peliä nähdä. Aika hyvää vauhtia tällä pääsee kyllä. Komea on auringonlasku taas. Noniin. Ai, oliks meillä tossakin, meillä oli save-paikka, okei. Okay. Tottahan tuokin, mutta sitä ei vaan missään vaiheessa oikein mainostettu, että se meillä on kämppä tuolla. Sanoko Lance ehkä jossain vaiheessa, että se olisi ostanut meille molemmille kämppä. Mutta ei, mun mielestä ei ollut mitään maininta, että missä se on. Selvispä tuokin. Väärästä kohtaa käänny. Aha, Mendesbrotherit on jättänyt meidät nyt ainakin hetkeksi rauhaa. Hyvä niin, niitä kavereita ei olekaan ikävä. Toisaalta ei mulla ole kyllä ikävä tätäkään kaveria, mutta tää tuntuu olevan aika harmito. Sillä oli joku uusi kontakti meille. Mielenkiinnolla käydään katsomassa, mikä se on. You have been a bad boy. Louder! You have been a bad girl. Harder! Oh, give it a rest, Rennie! I went to film school. I am an expert in everything. I love bullying people. I'm perfect. So why do I have to spend my time whipping you? For the art. Oh, you're so very bourgeois. Sweet, but so average. Go. It's over. You're fired. But Rennie. Rennie, you are fantastic and I am so very mediocre. Now, go. Oh. Darling, you are here to lighten my heart. Not exactly. I love you. I love this man. Kiss me. Hey, give me a break. I'll break you if you break me. I can't deal with this. Oh, darling, please. I need your help. It's a friend of mine, Gonzalez. He's got to move a shitload of coke. What the hell? Ihmeellinen kaksikko. Chatissa kysellään, että muistathan täyskuujutun tässä pelissä. En ole varma, tarkoitatko ihan varmasti tätä peliä, vai tarkoitatko Vice Cityä. Mutta nyt en ole joku muistikuva jostakin jutusta, mutta oliko se niin, että ampukuuta, niin se suurenee. Oliko sillä lailla? Missä se kuu on? Ei täällä ole kuuta missä. Oliko se, että sniperilla on vielä nimenomaan ampusta? Sori, meillä ei ole kuuta. Ei me voi testata. Nyt jonkun tällaisen mä muistelisin, että on olemassa. Tosi tässä se kuuluu, kyllä muutenkin käyttäytyy tosi oudosti, että voisi hyvinkin olla. Se on just tässä vaiheessa story-eksessä. Voi hitto,
armorit olisi voinut kyllä käydä hakemassa. Tässä vaiheessa peliä haluu varautua kaikkeen. Hetkonen muuten. Eihän täällä sattunut olemaan piilossa. Ei ole piilossa yhtään mitään. Hemmetti. Jostain syystä muistelin, että tuo olisi ollut armori. Mikäs tehtävä tää nyt olikaan, kun ei taas muista. Are you Gonzalez? Ah, you must be Victor. Senor, I need to get my colonel's merchandise safely to Viceport. Your colonel? You're in the army? Not your army. Colonel Juan Garcia Cortez is my boss. I'll bear that in mind. Take my copter. My men will join you. Oliks toi muka Gonzalez? Ei varmaan ollut. He ei kyllä vaikuttanut yhtään samanlaiselta. Kuulostanutkaan. Jaha. Protect Gonzalez. No what the hell? Joo, okei. Okay. No niin justiis. Sieltäkö sitten ei rupes jo tulemaan heti? Luotakaas ne pojat. Perhana kun on niin pimeää. Hyvä, hyvä. Pojat hoitaa. Mä en näe meinaa ampuu mitään sitten. Se on tarpeeksi alhaalla, niin... Vakaasti lennetään, niin toi saa ammuttu. Vähän kyllä rupee jännittää jo, että tiputaanko kohta itekin täältä alas. Hyvä. Mitä enemmän näkyy palavia muita veneitä, sen parempi. Just näin, pojat, hoitakaa ne. Tuosta siis tuntuu menevän hyvin. Gonzalez on saanut tosi vähän osumaa. Wow. Vähän lähemmäs. Tarvii varmaan mennä vähän tuonne päin. Tuo saa sammuttua noita tuolta. Tätä nyt näin helppoa. Tarvii ottaa korkeutta. Voi hemmetti. No niin, hyvä. Kerrankin tehokkaita kavereita mukana. Gonzalez on ottanut hittiä juuri mitään. Millä lailla just se jätkä. Voisikohan toi nyt kuitenkin vääntäis vähän nopeutta lisää tohon masinaan. Vähän tulee se vaan verkkaisesti nyt. Mahdunko sillan auki? Hyvin mahtuu. Kaikki muut tulee se vaan ihan helkatimmoista tahtia tuolta. Tää Gonzalez kuski on vaan sillä, että joo, eipä tässä mitään. Onneks ei ota dramakea nosta. Ui, räjähdyksestä, voi helvetti. No millä saatana? Päästäkää mut sinne. Onks mua sitä sinkoa enää? Ei varmaankaan. Tällään mä en tätä tehtävää olekaan ennen tehnyt. Mä en halua ampua noita. Oi saatana! Enkä tiedä, teenkö tälläkään kertaa. Mä
Älä ammu niitä omia nyt. Oi saatana. Ei, se ei mennyt nyt. Voi hitto, se meni niin nätisti. Alkuja. Fuck. Ne peideitäkö siellä? Jep, peidei, peidei. Tosta saa aseet sit otettua takasi. Alright. No, eipä siinä muuten, palataan siinä kohtaa, kun meikä on lähempänä päästä ton homman läpi. Niin, come on nyt, et sitten rupee räjähtämään, perkele. Pysytään täällä. Gonzales on hyvissä helteissä kyllä edelleen. Missä helvetissä? Siellä. No, onneks noin hoisi näköjään tuon kopterinkin. Mun tarvii tässä mitään muuta kuin ihmetellä ja toljottaa suu auki, että mitä tää oikein tapahtuu. No niin, ja helvetti, siinä se taas sitten meni.